Tervetuloa Turkuun, miehet. Kiitos. Kiitos. Osan kanssa tunnetaankin jo etukäteen, ja Make sun kanssa ollaan vissiin alumnissa törmätty ohi mennen. Että muuten Joo. ollaan sillä tavalla niin kuin tuntemattomia toisillemme. Joo, kyllä. Joo. Meidän olisi tänään varmaan tässä tarkoitus vähän puhua liittymisestä ryhmään, liittymisestä niin kuin ylipäätänsä niin kuin ihmisten pariin. Mitäs tämä aihe teissä noin niin kuin päällisin puoli herättää? Liittyminen on aiheena tosi tuttu ja siinä on ollut omat haasteet. Kun on ollut niin monia ryhmiä tai ihmisiä, mihin on ehkä pitänyt ja täytynytkin liittyä, esimerkiksi kouluun menemiset ja jotkut tämmöiset viralliset, miten mä sanoisin, ehkä tahot tai tämmöiset, mihin on vähän niin kuin velvollisuus mennä, ettei niitä ole voinut välttää tai laistaa tai jotenkin näin, niin siinä on tutustunut itseensä siinä mielessä, että ehkä niin kuin nuorempana lapsena sitä ei niinkään ehkä tiedostanut eikä ymmärtänyt, mutta että vanhemmiten ymmärsi, että miten se oli jännittävää, pelottavaa. Ehkä halusi välttääkin niitä tilanteita ja jos sinne tilanteeseen kuitenkin piti mennä, niin jotenkin kovettaa itsensä ja olla jotenkin niin kuin reippaampi, että semmoinen sisäinen arkuus ja jännitys ei näkyisi. Ne on ehkä niitä ensimmäisiä asioita, mitä mulle tulee nyt tästä aiheesta. Liittymistä muihin ihmisiin mieleen. Joo. Itsellä on taas toi liittyminen, niin se on niinku ollut vähän semmoinen kaksiteräinen miekka. Tavallaan ollut helppo liittyä, koska mä oon muuttanut tosi paljon. Mä oon aloittanut monia kouluja ja monissa eri työpaikoissa ja vaihtanut asuinpaikkaa, niin on monta kertaa niin kuin liittynyt kyllä erilaisiin ihmisryhmiin ja uuteen paikkaan, mutta sitten niin kuin se, että liittyy niin kuin omana itsenään, niin se on ihan näiden viime vuosien harjoittelua, että erilaisilla strategioilla ja näin niin on niin kuin liittynyt aikaisemmin miellyttäjänä, hauskuuttajana, siemailijana, mikä on kaunis nimitys tämmöiselle, että kun alkoholin kautta liittyy, niin se on hyvin tuttua. Mutta sitten taas se, että liittyy niinku omana itsenään, niin se on ihan niinku tämä viime vuosien aikaan. Et se ei ole mitenkään vieläkään millään tapaa luontaista, että se niinku vaatii. Niinku esimerkiksi tässä ryhmässä, kun keskustellaan, niin joo, että se on niinku itselle uutta. Onhan tämäkin tilanne tietyllä tavalla niin kuin jännittävä siinä mielessä, että emme ole aikaisemmin niin kuin sillä tavalla tutustuneet syvemmin. Kyllä. Just mitä Petri sanoi, niin tuossa hyvin siitä, että on eri tapoja liittyä. Ehkä voisi puhua jonkinnäköistä tuommoista niinku ehkä selviytymistrategioista tai jotenkin tämmöistä, että mitä kautta liityt, kun et uskalla tai osaa tai pysty liittymään siitä omasta jostain syvemmästä itseydestä käsin, aitoudesta käsin. Niin tuli mieleen niitä monia eri tapoja, se miellyttäminen, hauskuutta ja jonkinnäköinen niin kuin pärjääjä, että on löytänyt sen tavan liittyä ryhmiin, mutta siitä tulee monta kertaa, ainakin mulle on tullut niin kuin iän myötä rasite, koska sitten pitää muistaa, että miten mä liityin tohon ryhmään ja koittaa olla sen kanssa niin, toiseen ryhmään vähän eri tavalla ja nyt taas pitää olla niin, ja sitten kolmanteen ryhmään taas mä oon liittynyt jotenkin toisella tavalla. Että ikään kuin muistella niitä kaikkia tapoja liittyä, että pysyykö mä siinä, niin se kuluttaa valtavasti energiaa. Ja sitten myöskin toisin tämän, että mikä itselle on ollut, että myöskin ilman strategiaa. Eli silloin pinnassa on tavallaan vaan ollut se satutettu lapsi. Ja on ollut todella niin kuin vaikeita hetkiä niin kuin ihmisten
erilaisissa tilaisuuksissa muun muassa. Tai on se sitten ollut koulussa, mutta myöhemminkin niin kuin erilaisissa, erilaisissa niin kuin ryhmissä niin on liittynyt. Niin mä huomaan itsessään, että välillä jopa ei ollut niin kuin strategia ollenkaan, vaan sä menet suoraan niin kuin tavallaan se, että sä olet siinä niin kuin todella niin kuin haavoittunut lapsi. Joo. Häpeissään, peloissaan, täysin turvaton. Joo. Ja peloissaan niin kuin siitä, että sut nähdään jollain tavalla, niin kuin, tai sä tuut valokeilaan niin kuin jollain tavalla erityisesti, jossa niin kuin muut sit huomaavat sen, että sä voit jotenkin niin kuin huonosti tai sä oot pelokas, arka, mitä ei sit saisi olla. Että tämmöisestä asetelmasta tavallaan niin kuin pikkuhiljaa sit eteenpäin. Niin kuin niin kuin, että voi liittyä terveenä aikuisena muiden joukkoon tasavertaisena. Niin on ollut aikamoinen matka. Mitäs tämmöinen teissä herättää? No siis ainakin sen, että strategioiden kautta ja kun liittyy, niin se jää niin kuin aina pinnalliseksi se liittyminen, että se ei ole niin kuin syventynyt. Että tavallaan se on semmoista pinnallista liittymistä, että siihen ei tule syvyyttä niihin ihmissuhteisiin. Ja tietysti se on tavallaan helppo murtaa se jää, kyllä, mutta sitten ehkä se liittyy myös sit siihen juurettomuuteen, että paljon vaihtaa paikkakuntaa ja ei ole tarvettakaan sitten semmoiseen syvempään liittymiseen. Joo. Niin, ja sitten me ollaan kaikki tietysti liitytty tähän ihminen tavattavissa. Kyllä. Omaan ryhmäämme. Joo. Mä ajattelen omalla kohdalla vielä, jos otan kiinni Ami tosta, mitä sanoit, että liittyy ilman strategiaa, niin mulle se on mennyt niin, että ensin niitä strategioita on ollut paljon. Kunnes ne strategiat on tullut tosi siis raskaaksi, niin kuin äsken sanoinkin, että se vie energiaa ja pitää muistaa, ettei nyt vaan niin kuin paljastu siitä roolista, millä mä oon liittynyt mihinkin ryhmään. Ja sitä kautta, kun se käy raskaaksi ja siitä aiheuttaa jonkinnäköistä kärsimystä itselleen tai kärsimystä tulee itselleen, niin on ruvennut miettimään sitä, missä puhuit, että liittyy ilman strategiaa. Ja sehän on äärimmäisen pelottavaa ollut mulle, koska sit pitää liittyä siitä, jos jonkinnäköistä omasta sisäisestä totuudellisuudesta käsin, mitä ajattelee itsestä, mitä on pyrkinyt peittämään, salamaan ja niin poispäin, että muut ei näkisi. Ja sen tausta on ollut se häpeä, koska on käsitys itsestään, että on jotenkin huono, kelpaamaton, viallinen ja uskomus siihen, että eihän kukaan halua semmoisen kanssa liittyä. Mutta se on ollut kuitenkin se tie, mikä on johtanut sitten tähän kasvuohjelmaan tulemiseen ja sitten myöhemmin. Muistaako te sen hetken, kun te aloititte koulutuksen? Muistan tosi hyvin kyllä. Kun ensimmäistä kertaa istuitte siihen rinkiin. Joo. Kyllä se muistaa hyvin. Joo. Kyllä se itsellekin on aika kirkkaana mielessä, että miten pelottavaa se oli. Joo, tulla siihen. Joo. Piti sanoa, että mulla on se nimenomaan ne fyysiset oireet ja keholliset oireet on niin voimakkaat ja kun pitää niitä heikkoutena, siis sydämen sykettä ja jos ehkä kädet tärisee ja naama on punaisena ja niin poispäin. Niin, otsa hiessä. Just näin, että pelkää paljastuvansa niiden kautta. Joo. Ja sitten mä tulen näkyväksi semmoisena huonona, niin ne on niitä tunteita, mitä siinä ensimmäisessä ringeissä on ollut. Joita edes ihminen tavattavissa ryhmässä ei saisi näkyä. Niin, että pitäisi tännekin tulla ikään kuin vähän parempana ihmisenä
Ja sitten mä huomannut itse asiassa vielä sellaisenkin, että vaikka joku muu olisi, mä näkisin, että joku muu on todella niin kuin peloissaan ja hädissään siinä ryhmässä, niin silti se ei tuo mulle sitä, että minäkin voisin olla noin, vaan että mun pitää olla aina skarppi. Että minä en itse henkilökohtaisesti saa paljastua, vaikka joku muu tavallaan siellä tietyllä tavalla paljastuukin, Kyllä. jos sitä lähestyy niin kuin sitä kautta, Joo. niin kuin paljastumisen kautta. Kyllä. Mutta toisaalta siellä harjoiteltiinkin paljon just sitä, kun ajattelee alkurinkiä, niin itse tuli monesti sanotettua, että on tosi niin kuin jännittynyt ja mikä kuulee sitten äänestä, totta kai just saattaa olla hikoilua ja punastumista ja tärinää ja äänen värinä itsellä yleensä on se jännitys. Ja että se niin kuin helpotti monesti, se tavallaan laukas siihen alkuun sit sen, että sehän on justiin sitä näkyväksi tulemista sitten, että kertoo avoimesti niin kuin tuntemuksista ja yritä peitellä niitä. Että. Joo. Mutta ei se tavallaan helpottanut sitä, että aina se oli sama juttu. Niin kuin se tietyllä tavalla mä koen sen niin, että se niin kuin kuuluu tänne, niin. Jolloin se on niin kuin täällä mä voin toimia, että tästä katsoa, että se on joku sellainen hyve jopa, että mä niin kuin tuon sen, että mua jännitti tulla tähän ryhmään ja näitä olen nyt tuolla niin kuin arjessa kokenut, joita sitten ei kuitenkaan niin kuin samalla tavalla niin kuin totuudellisesti ole uskaltanut tuoda niin kuin muualla esille. Et siitä on tarvinnut vielä käydä aika pitkä matka, että se on niin kuin sisäistynyt tavallaan se totta olemisen maailma, mistä säkin niin puhuit, että mulla olisi ollut pinnassa vaan pelkästään tavallaan se haavoitettu lapsi. Ja mulla on hirveän huono ollut sitä niin kuin peittämään, että se on ollut niin jotenkin niin kuin vaan pinnalla. Joo. Että ihan kun mä olisin niin ymmärtänyt, että tähän voisi ottaa jonkun strategiankin. Mutta ihan kuin semmoista välinettä ei olisi niin kuin itsellä ollut mahdollista ottaa. Eli ruveta niin kuin vahvemmaksi tai löytää joku semmoinen rooli, että musta pidetään tai muuta. Toki itsellä on ollut erilaisia rooleja, hyvin paljonkin, mutta mä haluan tuoda vaan tämän näkökulman, joka on itsellä niin kuin ollut myöskin niin kuin hallitseva. Että kyllä mullakin löytyy siellä sit miellyttäjä ja ties mitä sankaria ja muuta, että tankakantajaa. Mutta sulla oli nimenomaan myöskin tämä, millä ei ole strategiaa. Joo. Ja oliko se siellä kasvuohjelmassa sekä sitten, jos puhutaan tästä siviilielämästä tai muusta elämästä, missä on, niin molemmissa se niin näkyy jollain tavalla se sisäinen haavoittunut lapsi. Että sä et pystynyt tai et ehkä halunnutkaan sitä peittää, vai miten se? Siis se paljastumisen pelkohan oli aivan niin kuin suunnaton. Joo. Mutta se oli niin suunnaton tavallaan, että siihen ei enää niin kuin kyennyt ottamaan mitään roolia. Joo. Jos saatte tästä kiinni. Mä ymmärrän sen niin, että mikään rooli ei olisi ollut niin suuri, mikä olisi pystynyt peittämään Juuri sen. niin, joo. Että sä tajusit jotenkin sen, että tämä on niin massiivinen, että ei ole mitään ulkoapäin tai tuommoista valheellista roolia, mikä pystyisi niin kuin salaamaan ja peittämään tämän. Ei, vaikka tietysti siihen pyrkikin. Kyllä. Mutta tuli esimerkiksi itsellä esimerkiksi, että menee vaikka niin kuin, jonnekin luennolle, kurssille tai vaikka teatteriin, niin on itsellä semmoinen niin kuin ajatus, tai luulo, että tavallaan mä tuun sieltä niin kuin kaikkien muiden niin kuin yleisön joukosta, niin mut nähdään siellä. Vaikka mä itse millään tavalla niin kuin, ota mitään roolia. En viittaa vastaille kysymyksiin tai vaan esimerkiksi seuraa teatteriesitystä. Niin se tavallaan paljastumisen pelko on ollut silloinkin niin tavallaan pinnassa. Että se ehkä niin kuin hiukan kuvaa sitä syvyyttä, että mistä sitä on niin kuin lähtenyt liikkeelle. Kyllä. Että kuinka heikko, kuinka rakkaudeton se peili on ollut, mistä on lähtenyt liikkeelle.
Ja mistä on sitten jo niin kuin ponnistanut omaan elämään. Että. Toi varmaan sama justi, jos menee joku toisen syntymäpäiville tai valmistujaisiin tai muuta, mutta sitten niin kuin jännittää itse sinne menoa, vaikka on niin kuin vaan vieraana. Ei ole mitenkään keskipisteenä. Niin, mutta tavallaan siinä on tietenkin se, että siellä on ihmisiä paikalla ja sitten se liittyminen justiin ihmisiin. Itsellä on aina paljon helpottanut, jos sulla on esimerkiksi kuohuviinilasi, minkä voi ottaa käteen. Ja siemailla sitä, niin se helpottaa huomattavasti sitä niin kuin, tavallaan jalkautumista siihen ryhmään. Ja ihan kahvikuppikin auttaa. Että on jotain, mistä ottaa niin kuin, kättä pitempää tavallaan. Että. Sitten mä oon moni ihmisen kanssa puhunut siitä, että jopa niin kuin kauppaan meneminen on niin kuin ollut hyvin tuskallista. Että tavallaan, että mä en saisi olla täällä. Ja jotenkin ne, mitkä tuotteet mä valitsen tähän, niin niissäkin on joku semmoinen, niin kuin tulee semmoinen häpeä. Se kertoo jotakin sinusta, mitä tuotteita valitset. Mitä tuotteita mä oon ottanut ostoskärryyn. Joo. Ja se saattaa ohjata jopa sun ostokäyttäytymistä. Että ajattelet, että kun mä ostan ton tuotteen, niin mä oon varmaan hyväksytty tai ihmiset katsoo. Mutta jos mä otan ton, niin mä oon vähän arveluttava, että mä voin paljastua mun huonommuuteen. Onko te tämmöistä kokenut? Jotenkin, jos sen ihan niin kuin ruokatavarakaupassa, mutta esimerkiksi vaikka urheilukaupassa valitessani jotain urheiluvaatteita tai kenkiä, niin varma häivähdys tämmöinen ajatus on käynyt, ja siinä tulee, että mitähän muuta ajattelee, että onko ne ihan hyväksytyt, jos mä ostan nämä kengät tai tämä paidan tai niin poispäin. Joo. Itsellä ehkä ei tällaista ole kyllä, että en tunnista, että se liittyisi niin kuin ostokäyttäytymiseen, miettisi, että mitä muuta ajattelee sitten. Että semmoista ei jostain, mulla niin kuin ei ole kyllä. Joo, mulla on ollut hyvin voimakasta, että on mennyt tonne. Ja varsinkin mitä isompi kauppa, niin sen pelottavampi paikka. Joo. Että mennä siellä niin kuin yksin ostoskärryjen kanssa, niin se on jotenkin ollut ihan järkyttävän tuskallista. Ja vaikkei niitä ostoksia sinänsä ehkä olisikaan sitten niin kuin hävennyt, niin sitten viimeistään siinä, kun sä menet kassalle, niin sitten alkaa olla niin kuin kaikkein pahimmat paikat. Joo. No sen verran mä saan nyt tosta kiinni, kun vähän hautuu tää, että kun mä käyn nykyään Alkossa ja mä ostan vaikka vaan yhden punaviini, niin mä hävettää ihan tosi paljon, että niin kuin näin vähän. Tekis mieli lappaa siihen hihnalle paljon enemmän tavaraa. Mistä se sulle kertoo? No totta kai se kertoo myös totta kai siitä, että jos aikaisemmin nuorempana käyttänyt alkoholia paljon enemmän ja tavallaan niin kuin, ehkä hävettää ne määrät, mitä nykyään käyttää, että no niin naurettavan pieniä. Että tosi mies lappaa siihen pullon poikineen, mutta itse ottaa vaan tämmöisen punaviinipullon ruoan kanssa. Se särähtää aina, kyllä tuntuu. Että en mä silti niinku kerää pulloja siihen sen enempää, mutta aina mä tunnistan sen kyllä. Joo. Mulle tulee nyt tästä keskustelusta nousee se mieleen, että jos puhutaan siitä taustalla olevasta häpeästä, mikä itsellä on ollut, niin se liittyy tavallaan kaikkiin elämän alueisiin salakavalasti. On se sitten Alkoon tai sinne ruokakauppaan tai urheilukauppaan ja tekemisiin, koska jotenkin omassa ajatusmaailmassaan se kaikki, mitä sä teet, niin kulkee jotenkin sen oman huonommuuden käsityksen läpi. Niin minä annan leiman ja arvostelun. Toki mä kuvittelen, että toiset ihmiset sitten mua arvostelet, mä siirrän ne ajatukset mun ostoksista tai mistä tahansa, niin siihen, että jotenkin kaiken, minkä tekee, niin tekee väärin tai ei tee hyvin tai se ei riitä tai kelpaa. Ja se liittyy sitten tietysti tähän liittymiseen. Kuinka tärkeää minulle ja meille ihmisille on se, että mitä meistä ajatellaan, miten meidät nähdään, kuullaan ja kohdataan. Että se on hyvin... Ja mulla on hyvin neuroottisia. Niin. Me ihmiset. Joo, kyllä.
Siitä tulee se, että kuinka tärkeää on se, että on tullut kohdatuksi kuin heikkona. Niin silloin siihen ei kutoudu juuri se häpeä. Juuri. Jos tullaan ehkä siihen, mistä puhuit, että esimerkiksi ottaa tämän ruokakaupan esimerkkinä, että miten asetan ostokset hihnalle, että arvosteleeko se, ketä mun takana on, niin sitä, että miten toi asettelee ne, ottaako se ne ostokset sieltä niin kuin yhdellä kädellä vai kahdella kädellä, että ottaako se vain yhden appelsiinin kerrallaan laittaa siihen, että se tavallaan tämmöisenä esimerkkinä se rulla käy niin kuin koko ajan, se häpeä rulla. Kyllä. Joo. Ja semmoinen arvostelun pelko. Ja semmoinen, että mua niin kuin siis tarkkaillaan. Joo. Sen mä tunnistan itsessäni tuossa, olen sitä tietysti käsitellyt paljon, niin että siitä, mitä tuohon kaupaskäyntiin niin on liittynyt. Joo. Niin se, että mä tunnistan tietysti niitä lapsuuskodin niin kuin henkilöitä ja tilanteita, että mistä ne on, niin kuin, on seurausta. Kyllä. Toi ruokakauppa, mikä on niin arkipäiväinen asia, jos ei nyt joka päivä käy, niin yleensä viikoittain kuitenkin, siis monille ihmisille tuttu, niin kuinka paljon siihen voi nivoutua tämmöisiä asioita, mitä hyvin sä kuvasit ton kassan ja sen hihna, mikä kuljettaa, niin tuli mieleen, että olen saattanut verhoilla vaikka jonkun suklaapatukan sinne vähän isompien tuotteiden väliin, jotta se näy, koska ajattelee, että mitä se kertoo muille ihmisille, että eikö mä eläkään terveellistä elämää, kun mulla on täällä Kahmalla kaupalla suklaapatukoita. Joo. Ja se on niin sulla on piilotettu jonkun pesuaine tötsän ja maitotölkkien väliin. Kyllä. Ettei tavallaan sekään paljastaisi mulle tätä jotain. Saati sitten, jos ostaa jotain vielä hävettävämpää. Esimerkiksi niin kuin naiselleen tamponia. Just näin. Tai ostaa hiusharjan tai jonkun muun, että katsoako joku, että on niin kuin naisellinen hiusharja. Niin. Siis ihan niin loputtomasti, niin kuin, Kyllä. mitkä kaikki voi nostattaa niin kuin tämän kaltaisia ajatuksia. Joo, tästä tulee itsellään mieleen pari viimeisintä jouluaikaa, kun on naiselleni ostanut alusvaatteita, seksikkäitä ja tai tyylikkäitä, sanotaan näin, aistillisia. Ja se, että menee naisten alusvaateosastolle etsimään niitä, niin se on kyllä aika. Joo. Ja siellä on myyjät ihan sanonutkin, että jouluaikaa käy paljon miehiä, jotka kiertelee osastojen niin kuin lähettyvillä ja ympärillä, mutta kaikki ei läheskään uskalla tulla sinne. Se on kova kynnys. Joo. Lähteä. Ja sitten tulee siinä mielessä näkyväksi, että menee ottaa myyjän kiinni ja kysyy, että nyt olisi tämmöistä hakusella. Että ja sekin tuossakin kuulee sen, että se on ihan niin kuin oma häpeä, että ei kukaan muu ajattele sitä niin, että vaan päinvastoin ehkä pitää niin kuin hienona, että sä miehenä niin kuin haluat valita niin kuin sun naiselle niin kuin kauniita alusvaatteita. Pikkuhiljaa siihen tietysti on päässyt niin kuin tämän kaltaiseen niin kuin rakkaudelliseen ajatteluun siitä häpeän niin kuin sijasta. Mä muistan mun polttareissa, mut pistettiin juoksemaan ympäri Turkua TPS-verkkareissa ja maalivahdihanskat kädessä eri pupeihin. Ja piti aina sieltä sitten ottaa yksi olut. Ja jälkikäteen, kun se meni tommosen niin kuin tavallaan häpeä läpi, että se kuljet tuo maalivahdihanskat kädessä keskellä toria, niin se teki todella hyvää. Okay. Mä tunsin oikein, että miten se, niin kuin, että mä olin mennyt tietyllä tavalla semmoisen hyvin, hyvin pelottavan niin kuin läpi. Joo. Siinä, kun ei kehdannut tietysti kieltäytyä, Niinpä. että en mä tämmöistä tee. Joo. Vaan kuuluu rituaaliin, niin se on sitten uskallettava. Joo. sä oot tavallaan siinä roolissa. Joo, mutta kuitenkin se hoisi, mä huomasin, että se hoisi sitä häpeää. Mutta ajattelepa, jos tuossa viety Tampereelle.
Tepsin verkko. Niin, se vasta olisikin ollut. Oma tarinansa se. Jep. Joo. Haluaisin sanoa sen, Täytyy että se varmaan kokeilla sitten. Joo. niin, olin sanomassa sitä, että se häpeän kanssa näkyminen, mitä tuossa Sami sunkin esimerkiksi, niin se on sitten osoittautunut kuitenkin, kun on rohkaistunut ja on tullut vastaanotetuksi esimerkiksi siellä kasvuohjelmassa sen oman, se mun heikkous ja hauraus ja se, mitä mä oon pitänyt itsessäni huonona, kun sen on uskaltanut näyttää ja on huomannut, miten se vastaanotetaan Kyllä. rakkaudellisesti. Joo. Niin se rohkaisee tekemään sitä lisää ja sitten alkaa niin kuin synnyttämään jonkinnäköistä luottamusta ja turvaan sisälleni. Ja sitten mä oon uskaltanut tehdä täällä niin kuin siviilipuolella sitten niitä asioita. Ja jotenkin niin, kun ne strategiat vei niin paljon energiaa, niin nyt tietää, että on aina tavallaan se oma totuus käytettävissä. Se, että miltä mulla kehollisesti tuntuu, mitä mun, onko häpeä tai jotain muuta tunnetta ja mitä mä ajattelen, kun sen tuo julki, ikään kuin paljastaa itse itsensä. Mm-hmm. Ja ei hylkää itseään, että vaikka joku muu hylkäisikin, niin tietää, että on ikään kuin itsensä puolella. Niin tavallaan semmoinen Että se aina se haavoittunut lapsi on mukana. aina. Että mä oon hyväksynyt sen, että minussa on sellainen. Kyllä. Ja en mä yritä itse niin kuin muuksi muuttaa, Joo. siis varsinaisesti. Joo. Vaan mä muutun, kun mä tavallaan arvostan itseäni sellaisena kuin mä olen. Joo. Kaikki ne niin kuin tunteineen, tarpeineen, Kyllä. päivineen. Ja sitten alkaa pikkuhiljaa tavallaan niin kuin näkemään sitä myöskin niin kuin selkeämmin, että kuka mä persoonana olen. Joo. Alkaa tutustumaan itseensä. Joo. Ja sit se alkaa niin kuin helpottaa. On alkanut helpottaa pikkuhiljaa, että nimenomaan se liittyminen eri paikkoihin. Että nyt se alkaa tuntua jo niin kuin erikoiselta, että on voinut niin kuin kokea. Niinpä. Joka on myös niin kuin, kun silloista Amia niin kuin katsoo, niin onhan se niin kuin aika, toisaalta tulee myös suru. Suru, että miten huonosti sitä on voinut. Että Tuo on se niin tärkeä osa just tätä omaa matkaa, kun ajattelee, niin just tämä liittyminen ja sitten sitä kautta peilit, että kuinka paljon sitä tarvii. Että tavallaan ehdottomasti, kyllä. sä voit omassa poterossa olla kotona itsekseen hyvinkin aito omana ittenään, mutta sitten kun siihen tulee toinen ihminen, niin siinä sitä tavallaan vasta niin kuin harjoittelee, että Joo. Kyllä. että sitä niin kuin liittymistä omana ittenään ja tavallaan siitä saa kyllä sitä vahvistusta, niin kuin ihminen tavattaisi ryhmissä on paljon saanut ja se jalkautuu sitten pikkuhiljaa arkeen eri tilanteissa. Ja sitten on myös tämä, että jos ei koko ajan vaihe paikkaa, työpaikkaa, asuinpaikkaa, niin sä oot liittynyt aikaisemmin vaikka klounina. Niin entäpäs sitten, kun niin sä menet tämmöiseen kasvuohjelmaan ja rupeat tiedostaa asioita, niin sit sä, et sä liityt samaan ryhmään Kyllä. ittenä, niin sehän aiheuttaa erilaisia tuntemuksia sitten, että niin muissakin ihmisissä hämmennystä ja pelkoa ja vihaa ja Ja ihmetystä. kateutta ja ihmetystä ja kaikkea mahdollista, että mikä nyt on. Joo, että hetkinen, ethän sä Mites koskaan nyt aikaisemmin tommonen ollut, että mitä on tapahtunut. Ja se, että uskaltaa kuoriutua siitä tavallaan, paljastaa sen oman roolin, että tämä olikin ikään kuin valepuku. Juu. Ja nyt täältä tuleekin tätä, mitä mä oon niin... Oman keskeneräisyytensä. Niin, sitä. Joo. Sitähän se on. Joo. Kyllä. Ei enää vaadi itseltään. Joo. Ja erityisesti tietysti sieltä lapselta itsessä niin täydellisyyttä. Joo. Se on iso helpotus. Se on valtava helpotus. Se on iso helpotus. Että alkaa että me ollaan kaikki keskeneräisiä, me ollaan kaikki ihmisiä. Joo. Että ymmärtää sen, että ei kukaan ole sen parempi. Kaikilla meillä on se sama arvo. Kyllä.
Ja siinä tavallaan antaa mahdollisuuden toisellekin olla sitten aito. Niinpä. Koska jos mä liityn kloonina tai siemaalijana, niin totta kai se vaikuttaa toiseen. Joo. Ei hänkään ehkä anna sitä aitoa Kyllä. takaisin. Joo. Että sieltä tulee sitten Joo. jotain, Kyllä. mitä tilaa. Kyllä. Joo. Et kun oppii arvostamaan itseään, niin oppii arvostamaan toista ihmistä. Ja vaikka hän olisi erilainen ja ajattelisi eri tavalla, niin sen itsearvostuksen kautta sen toisen arvostus lisääntyy myös sitten huomattavasti. Joo. Ja kunnioitus Niin jo. erilaista ihmisyyttä kohtaan. Joo. Sitten nimenomaan se ulko-ohjautuvuus vähenee. Joo. Tietysti, että se arvo ei ole enää niin muiden käsissä, jolloin siis ihminenhän on sitä kautta hyvin turvattomassa tilassa, että sen alkaa enemmän niin kuin hahmottaa itsessä. On jo. Sitten kun miettii niin itseäkin, että on ollut vahvasti miellyttäjä, niin silloin sitä aina haistelee sitä ilmapiiriä ja sen mukaan tarjoilee sitten mitä aistii, että nyt voi tavallaan tähän antaa. Että se niin kuin, mut otetaan kivasti vastaan. Kyllä. Joo. Että kyllä tässä on niin kuin monenlaista. Tuosta mistä aloitettiin, että nyt te tunnette ja tiedätte toisenne. Kuitenkin mä olen liittynyt nyt teihin sitten ihan lähes ventovieraana. Niin jotenkin kun meitä yhdistää se tietty tausta sen ihminen tavattavissa ohjelman kautta, niin vaikka mä en ole teitä koskaan käytännössä tavannut kerran siellä Joo. alumnissa, niin se uskomus jo mun ajatuksissa, että te edustatte just sitä, mitä mäkin olen saanut kokea siinä ohjelmassa, niin loi semmoisen turvan, että mulle ei ollut jännitystä. Ja niin kuin tämä aika, mitä ollaan nyt yhdessä vietetty, niin on ikään kuin näyttänyt toteen, että kuinka helppo on ollut liittyä ja kuinka luonnollista ja kuinka helppo on ollut olla se oma itsensä, jos sen näin voi sanoa. Ja meillähän on tarkoitus nyt pitää siis yhtä tässä. Me ollaan annettu tämmöinen niin Heimola-nimitys tälle meidän niin kuin miesten ryhmälle, jossa nyt siis on 5 miestä kaiken kaikkiaan, että se tuntuu tosi hyvältä. Tämmöinen turvallinen miesten ryhmä, missä voidaan jakaa juuri esimerkiksi näin asioita. Nyt tietysti on hiukan jännittynyt tilanne, kun meitä tässä kuvataan, mutta että se erilaisilla teemoilla voidaan myöhemminkin tehdä mun puolesta näitä. Ehdottomasti. Kyllä. Joo, se on hienoa. Sehän tekee tästä just niin kuin syventyvän suhteen. Kyllä. Joo. Meidänkin keskinäisistä suhteista, kun me nähdään jatkossakin, niin Kyllä. totta kai se automaattisesti niin kuin jalostuu sitten se. Joo, niin tekee. Joo. Mites ollaanko me tämä teema nyt jollain tavalla niin kuin purkitettu tässä kohtaa? Mitäs olette mieltä? Ehkä hyvin just sanottu, että tässä kohtaa voisi olla. Joo. Näin. Samaa mieltä, että tämä on ikään kuin avettu tätä teemaa, käsitelty tätä teemaa ja tultu nyt tähän pisteeseen ja jokaisessa varmaan tämä liittymisen ajatus sitten jatkaa omaa kulkuaan ja tulee joku käsitys ja me toki voidaan palata tähän asiaan keskenämme kun nähdään, mutta tuntuu, että tässä tämä on nyt ihan hyvin saatu tältä osin päätökseen. Kyllä. Et se, mun mielestä puhuttiin tässä niin kuin liittymisestä, niistä niin kuin tavallaan esteistä ja tunteista ja ehkä se nousi keskeiseksi niin kuin paljastumisen pelko jollain tavalla tähän myöskin niin kuin teemaksi. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.